Tervetuloa tänne Matildedalin kesäteatteriharjoituksiin, eli ollaan täällä teatterilla katsomassa vähän sen, mitenkä nämä hommat sujuu, ja meillä on täällä... Are you listening? Neljä urheata näyttelijää, ja sun nimi on... Hei vaan, mä olen Mauno Haukila, ja mä esitän Väke 4V tässä esityksessä. Okei, miltä se tuntuu esittää 4-vuotiasta? No ihan hauskaa se on. Kyllä mun mielestä se on niinku... Tulee aika helpostikin 4-vuotias, ettei siinä ole mitään semmoista. Ja vuorosanat alkaa olla jo valmiina aika pitkällä. Alkaa olla jo, ei mulla niin hirveästi ole vuorosanoja, että... Niin ihan hyvin on ollut. Että... Ootko ollut muissa näytelmissä, kesäteatterinäytelmissä aikaisemmin? No on ollut, että kerran. Viime kesänä ihan sattumalta. Missä päin? Mä olin Kirojan kesäteatterissa. Ahaa, okei, tuolla Perniössä. Joo. Joo, kyllä, kyllä. Ihan tässä. Siihen päädyin silleen ihan sattumalta ja tuurilla. Ja... Nyt sitten on jatkunut tämä teatteriharrastus tässä näin. Että... Okei. Onko sulla katsojille jotain terveisiä? No terveisiä voisin lähettää, että tästä tulee tosi hauska esitys ja uskoisin, että onnistuu kyllä tosi hyvin, että meillä on tosi hyvä porukka ja hyvä henki ollut tätä tehdä ja tästä niinku huokuu semmoinen hauskuus tätä tehdessä, niin varmasti se kanssa näkyy sinne katsojalle. Okei, täällä taustalla sitten kuuluu tuommoinen melkomoinen kumu, niin se on ilmeisesti harrikka porukka, sellainen parikymmentä harrikkaa menee, että se ei ole ukkosilma, täällä on aivan loistavaa ilmaa. Ja siirrytään seuraaviin. Kiitos sulle haastattelusta. Kiitos. Joten tämä jatketaan täältä. Sun nimi ja... Markku Mäkilä. Olen keksijä Yskänen, sitten lihakauppias ja pomo. Okei. Kaikkea kolmea sitten. Joo, vaihtuuko roolivaatteetkin? No en mä ton tiedä. Kyllä siinä vaihtuu. Väkisinkin vaihtuu. Okei, selvä. Minkälaisilla fiiliksillä tähän kesäteatteriin näytetään? Tämä on ihan kiva, sopiva pieni ryhmä, niin sitten tämä on ihan kiva tehdä. Joskus täällä on ollut vähän isommissakin ryhmissä. Okei, ja sä oot ollut useammankin kerran kesäteatterissa esittämässä? No, täällä mä olen nyt 7. kertaa peräkkäin. Aha, okei. Ja sitten aikaisemmin vähän muuallakin. Ja sitten tuolla päänäyttämöllä. Eli sä olit tankkitäyteen... Olin kyllä siinä kanssa. All right. Hyvillä fiiliksillä mennään kyllä, sitten kesää mennään kohti. Yleisöä odotellessa. Selvä, näin tehdään. Sitten jatketaan eteenpäin. Janne Ahonen, Make 6 vuotta. No niin, miltä 6-vuotiaan rooli vaikuttaa? No joo, onhan se mielenkiintoista tehdä, että sitä täytyy sellainen oma-alainen pössis olla siihen. Kyllä, just näin. Ei sitä nyt ainakaan kauhean vakavasti luettu. Vuorosanat on melkein hallussa, paitsi että mitä nyt tässä harjoituksessa välillä vähän tuppaa unohtumaan. Joo, pientä noin... Piilaamista. Niin, ja sanotaanko ajatuksen hajoamista. Että, aivan, että johtuu kyllä. Siitä, mutta kyllä se sieltä lähtee. Okei, hyvä, että kanssanäyttelijät muistaa sanat tuolla. Ja meillä on tässä nyt niin heittomerkissä alussa vielä, että ei tässä nyt mitään. Niin on, joo, vielä tässä on kuukausi aikaa varsinaiseen. Selvä, jatketaan sitten eteenpäin. Mä vaihdan täältä puolta tällä tavalla näin ja sitten... Elsa Pietilä ja esitän poikien äitiä. Okay. Ja sitten naapurin tyttöä Unelmaa 5-vuotiasta. Ahaa, 5-vuotias. Miten tämä hyppääminen äidistä pikkutytäksi? Se on ihan mielenkiintoista. Tämä äiti on vähän tämmöinen hermoraunio ja sitten tämä tyttö, tämä naapurin Unelma on semmoinen... Kaikesta tietämätön, elää sellaisessa pienessä kuplassaan, omassa kuplassaan katsoo joo. Sellaisten vaaleanpunaisten lasien läpi, niin se on hyvin niinku, ne hahmot on tosi erilaiset, mutta se on ollut kyllä ihan hauskaa ja haastavaa niinku itselle tehdä tällaista. Ja täällä sivusta katsoen ja penkiltä vähän seuraten teidän harjoituksia, niin teillä on hauskaa ja yleisöllä tulee olemaan hauskaa, koska täällä on ihan mahdottoman hauskat vuorosanat ja jutut. Joo, kyllä sen niin kuin huomaa, että on speden tekstiä, että kyllä on vähän itselläkin pidättelemistä
naurussa, kun yrittää olla hirveän vihainen äiti näille pojille, mutta sitten kun ne pojat on vaan niin jotenkin... Suosia. Niin. Vilpittömän niin, vaikeita. Kyllä, he ei tarkoita mitään pahaa välttämättä. Mutta yrittää sitten vaan pitää fokan, joka on kyllä tosi vaikea itselle. Okei. Okay. Joo, huomasin tämmöistä. Hei, kiitoksia teille kaikille. Tähän päätetään tämä YouTube-esittely tästä Pikkupojat teatteriesityksestä, joka tulee siis tuossa kesäkuun 13. Joo, silloin ensi ilta ja sitten on joku 24 esitystä vai? 24-25. Joo, just joo, sitä luokkaa kuitenkin. 14.8. viimeinen. Joo, 14.8. viimeinen. Hei, kaikki tervetuloa katsomaan ja täällä on kiva porukka, joka esittää tätä näytelmää Pikkupojat, joka on Speden alkuperäiskäsikirjoituksen mukainen. Kiitoksia ja palataan asioihin. Moi! Kiitos.